Mä en päässyt kun metin ihan vitun maistamassa tänä. Ja jos nähä... Minkä takia kaikki noin jahtaa ne? Kuolitko sen? Are. Hey man, I think you missed. I think you missed me. You meant to grab the ladder and get on. Mulla meni aika pituun diipis. Mä pääsin jo kerran noitte selliin. Sä kyllä. Aa. Seis ootte ihan pituus. Yks veres. Kuta rappasi. No nyt koittaa vissiin raidasta. Vitu. Mis ne on? Anna meijä. Äijä kattoo portas mun. Yks äijä. Tippu. Ui tänu tavaraa! Kellari.